spesiaalista jartaisi logistiikan probleemaa puhuttuun tunkin. Tämmöinen logistinen ongelma on hyvin erikoisongelma, millä lähdettiin liikkeelle tässä projektissa. Ennen kuin megoldására egyedés speciális logisztikai kocsit fejlesztettünk ki. Et me kehitettiin tämmöinen erikoislogistinen vaunu. Logistikvenje. Joo. Ez el is készült. Se ihan valmistukin. Működik is a gyárban. Ja se on sillä tehtaalla toiminnassa. És ebben rengeteg innovatív megoldás van benne, a piacon nincsen ilyen elérhető. Että markkinoilta ei löydy tuommoista vastaavallaista, että se on hyvin paljon innovatiivista toimintaa, niin kuin keksitte ja niin kuin käsitte. Ez volt az első olyan fejlesztésünk, ami kurult. Tällainen kehityshankkeemme, mikä todella pyöri eteenpäin. Jó, itt van egy kis áttekintés az elmúlt három év projektjeiről, látható, tässä hogy van rövidebb, hosszabb. Tässä nähdään kolmen viimeisen vuoden projektit, siinä on vähän lyhyempiä ja pitempiä projekteja.